Ja, klockan är 2 och Sara står och diskar. Jag håller på att packa bilen. Egentligen skulle jag åka 5 på morgonen, men ingen av oss kunde sova, så vi packar bilen nu och sen drar vi iväg mot Finland. Så får vi ta en nap på någon rastplats eller något istället. Så ligger det till. Nu börjar Finlandsresan. Kello on 23:02 aamuyöstä. Olemme juuri lähteneet ajamaan Suomea kohti. Ja hauskintahan tässä on se, että minun perhe ei tiedä, että tulemme autolla. He odottavat meitä sunnuntaina 6:45 Lieksan juna-asemalle, mutta tulemme olemaan heidän oven takana paljon ennen sitä sunnuntaina. Tarkoitus on siis ajaa nytten paikkaan nimeltä Kalix ja olla siellä yötä ja sitten mennä Suomen rajan yli. Joo, Ljusdal. Tankkaus. Oi kamala, kun mä osaan kuvata. Tämä kuski ei ole ihan normaali. Toinen pysähdys. Bäckehön. Ja pysähdyksen syypäänä meillä on se, että pitää katsoa, että onko pultit kireällä. Ollaan sen verran nyt ajettu renkaiden vaihdon. Vi stannar någonstans. Jag vet inte riktigt var vi är, men... Ja, jag vet vart vi är, men jag vet inte vad orten heter. Så nu blir det en toapaus och sen så ska vi vila lite i bilen. Jag funderar på nummer 7 om den finns kvar. Låt mig se. Ja, nummer 7. Önskat den. Det är Ring så spelar vi som du lyssnar på. Vi har 13 som slutsiffra just nu i telefonnumret 13. Sluta ditt telefonnummer på det. Ja, men då har du kanske möjligtvis chansen att... It is lunchtime bitches. Eli olemme menossa nyt Iikka-markettiin ostamaan jotain syömistä. Kello on joku 20:11 varmaan. On ihan sikkeä lämmin täällä. 26 astetta. Pilviä eikä hattaroita ikinä.
ruokatauko, mikään... Sanohan nyt mikä se on. Lämmin ei mene, niin eikä oikein toi hiilihapollinen ei maistu, niin vähän tämmöstä kylmää evästä. Ja toinen lauma poroja. Ibland är en iskall falkon allt som behövs för att förgylla. Så hej, titta på taket. Vad fint. Oj, såg inte de här. Nyt ollaan hotellissa Kalixissa. Käytiin kaupasta ostamassa vähän juomista ja syömistä ja minä en kyllä aio mitään muuta tehdä tänään, että ihan aion kuule nukkua. Viime yönä siis me ei nukuttu. Ja sen takia me lähdettiin silloin 2 aikaa ajamaan, koska me ei saatu unta. Jerry syö niinku aina. Ja ollaan siis 16 tuntia istuttu autossa. Ska du göra någonting idag eller ska du bara liksom, alltså jag förklarade att jag kommer inte filma någonting mer, så ska du filma? Nej, jag ska inte göra det. Ja. Dag 1. Ja. Hej. Heippa.